Tervetuloa X-Racingin mukana testaan Serkon uutta 256 kaksitahtista Enduro-pyörää. Eli pyörä on ihan uuden uutukainen. Serko toi nyt vuoden 2014 mallit markkinoille ja ensimmäistä kertaa vuodelle 2014 Serkot tulee myöskin kaksitahtinen Enduro-pyörä. Ensimetrit pyörällä on nyt takana ja nyt pystyy muodostamaan pyörästä ensimmäiset mielipiteet. Lähdetään ensimmäisenä liikkeelle pyörän moottorista, joka on ainakin allekirjoittaneen mielestä pyörän parasta ominaisuutta. Eli moottori on erittäin tasainen, se on erittäin vääntävä alhaalta. Teho tulee erittäin, sanotaan, että sähkömoottoripyörämäisesti ulos, eli tulee erittäin tasaisesti ja on sitä kautta erittäin helppo ajettava, varsinkin liukkaassa. Serkon kaksitahtista mallista löytyy myöskin eräänlainen ruiskun kartan säätö, vaikka ei tässä ruiskua olekaan, mutta löytyy kaksi eri tehoaluetta, mitä pystyy säätämään. Nyt valitettavasti täytyy sanoa näin, että me oltiin testaamassa pyörää tuossa perinteisessä suomalaisessa syksy-enduro-maastossa, eli liukkaalla polulla, ja valitettavasti testipyörän renkaat oli kyllä nyt niin kuluneet, että kunnon käsitystä en itse saanut siitä, että kuinka paljon tuo kartan muuttaminen tuntui. Jo ensimmäisten ajometrien jälkeen pyörästä tulee esiin sen erikoisin ominaisuus, joka on loiva keula. Eli pyörässä on itse asiassa erittäinkin loiva keula, ja se tekee pyörän vakaaksi ajettavaksi suoralla kivikolla, mutta ongelma tulee vastaan kurveissa, eli pyörä tuppaa puskeen kurveissa, eli se ei taivu kurveihin hirvittävän helposti. Saman asian oikeastaan liittyy, eli pyörän ajoasentoon liittyy tangon asento, eli tangon asento testipyörässä on itse asiassa taimaisissa ruuveissa, ja jolloin tanko on liian sylissä, ainakin näin isommalle kuljettajalle, eli se olisi ehkä hyvä olla pykälää edempänä olevissa ruuveissa, jolloin painoa saataisiin enemmän tuonne keulalle, jolloin se ajaminen helpottuisi. Jousituspyörässä vakiona on perinteiseen tyyliin suunniteltu noin 70-kiloiselle kuljettajalle, joten meikäläisen kokoiselle kuljettajalle se on aivan liian löysä. Testipyörään on vaihdettu taakse pykälään jäykempi jousi, edessä on vakiojouset, mutta ehkä tuon loivan kulman ansiosta yhä edelleen se tuntuma on se, että takapää on löysempi kuin keula. Pyörän jarruna on Brembon jarrut, toimii erittäin hyvin, niissä on hyvä tuntuma, ne ei ole missään nimessä äkkijyrkät, ei lukittu hetkellisesti, vaan lukittuu erittäin tasaisesti. Kokonaisuutena pyörästä voisi sanoa sen, että moottori on erittäin hyvä, erittäin helppo ajaa. Ajoasento ei ole ehkä isommalle kuljettajalle ihan optimaalinen suoralta kädeltä, eli se vaatii vähän säätämistä, keulaputkien läpitte laskua, tangon siirtämistä T-kappaleissa ja jousituksen jäykistämistä, jolloin pyörästä saa tasapainoisemman.